Niin ne pitäisi siirtää tuonne taakse ne kilpit. Joo. Meikällä on vähän sellainen. Sitten toinen juttu, että auto kun ajaa sun perässä tässä, niin se voi just nähdä noin sun kilpet, mutta ei kun nämä vilkut. Mitä niistä? Ei pitäisi kans olla silleen. Pitäisi olla sitten ihan sellainen, että näkyy kunnolla. Se on kuitenkin sinun turvallisuutta. Sama on, sulla on kilvet täällä katteen alla. Niin. Ne ei saisi olla katteen alla, koska niiden kuuluu näkyä myös sivulle. Joo. Meikällä on aika kilven puhtaana pidossa helppoa, että mä en ihan No nyt! Mites kumin poltto? Sitä mä en myöskään tee. Se rikkoo vaan pyörää. No mut jos sä nyt kuitenkin ihan tekisit niin kuin käsketään ja niin kuin se menis lain mukaan. En mä nyt koeta vänkään vastaan, mutta silleen sanotahan No niin, en mä vänkään vastaan, mutta mä vaan Me ei voida tavallaan, ymmärrät varmaan, niin ei voida sulle antaa lupaa pitää kilpi tuolla. Siis joo, ihan kun sit taas sä sanot, että sä pidät sen puhtaana vaan aurinkoisella kelillä. Ja sit taas joku muu sanoo, että no minkä takia mun pitää siirtää se kilpi, kun mä ajan sadekeliin. Mä ymmärrän, mutta Joo. tällä on omakohtainen kokemus. Ei siinä. Kyllä sen voi sinne pistää. Voi, ei sitä voi, kun se pitää. Niin. Se ei ole vaihtoehtoja nyt. Me oltiin just ihmettelemässä, miksi tää kaveri pyöräilyä käy. Se voi niinku, tiedätkö, tosta kun kääntyi, niin mä jotenkin rupes vaan boaa ja sit sammui, että se ei lähde enää kääntyä. Siellä on huonoa bensaa. Niin se voi olla kyllä. Mä veikkaan, että jonkin kaasuri on mennyt roska tai jotain. Niin. Ollut likasta bensaa. Näihin ei varmaan tule enää, niin tulppaa ei tule varmaan piikkiä. Niin kuin ennen vanhaan pappatutsaan tuli aina tulppaan piikkiä, ja sit se ei käy. Mitä se meinaa? Siihen siis tavallaan kun tuossa tulpassa on se kärki, ja se kipinä tulee sinne väliin. Niin kun sit polttoaine ja kaikki se tavallaan se sytytystekniikka on siellä vähän huonoa. Se tavallaan tekee semmoisen sillan siihen väliin sen metallin ja sen tulpan pään väliin niin, että siellä ei kipinä kulje, kun se on niinku tukossa. Niin. En mä tiedä. Kyllähän sekin voi... En mä tiedä oikein miten nuo tulpat toimii niin kuin silleen käytännössä, mutta... Onko pitkä matka työntää? No ei se nyt hirveä. Pari kilsaa. No ei oo paha. Ei oo. Joskus mopoaikoina Onko niin... teillä vielä kortteja? On jo. Ootas mulla tossa repussa? Niin joskus mopoaikoina mä olin matkalla kouluun. Tuossa Keravan kohdalla. Niin meni... Mopo teki tänään niin. Joo. Mä oon käynyt tuolla Nikkilässä Sipoossa kouluun. Okei. Okay. Niin sinne, se oli mukava, mutta ei siinä, en mä niinku halunnut jättää sitä tonne vanhaan Lahdentien varteen, niin mä rupesin vaan taluttamaan. Se oli joku vähän vajaa 10 kilometriä. Se oli parin tunnin reissu. Oli. Joo. Koulu olisi alkanut 8, mä olin joskus vähän 10 jälkeen kotona. No, hei, pelit kuntoon ja vehkeet ja sitten... Joo. Mut mieluummin ei tänne. Niin, vaikka tää onkin vähän syrjinen paikka, niin täältä tulee soittoa, kun jos täällä poltetaan kumia ja muuta oikein. Joo. Niin Se on jo jännä, mut eräs toinen partio sanoi meille, että tää on niinku paras paikka, missä voi olla. On varmasti Niin, joo, kyllä, mutta te olette yleisellä tiellä. Mikä on niinku semmonen, onks täällä mitään semmoista parempaa paikkaa kuin tämä? No kun menkää jonnekin radalle ajamaan. Niin oikeastaan ainut on siellä Helsingissä Tattarisuolla, missä varmaan Mopon missä olette ollut. Niin. Kyllä. Totti, se on ihan hyvä, mutta sinne on hiton pitkä matka. Niin. No se. Se on se joku puolen tunnin ajo suuntaan. Siinä on aina se vastuukysymys, että vaikka menitte minne hyvänsä, niin jos siellä sattuu jotain, niin se on se vastuukysymys aina. Et Niin. silloin kun te menette tuonne radalle ajaa ja teillä on lisenssit ja muut, niin silloin se menee sieltä lisenssin kautta ynnä muuta. Niin. Esimerkiksi se Tattis on vähän niin ja näin, että se on Helsingin kaupungin omistama. Sitten jos siellä sattuu joku vahinko, niin kuka sen korvaa? Sehän noissa on pitkään ollut keskustelua, että järjestettäisiin joku mesta, mutta ei kukaan halua niin ottaa sitä kukaan vastuuta. ei ota sitä vastuuta Niin. juuri siitä, että siellä sattuu. Niin. Ja nythän noissa on sattunut noissa miiteissä nyt sitä ja tätä. Että... Niin se on. Ja sama niin kuin tässäkin. Vaikka tää nyt ehkä teistä näyttää hyvästä paikalta. Niin. Onhan tässäkin totta kai tapahtunut. Miettikää nyt tätä kaupunki laittaa tää, että sitten tää piirretään noilla mustilla. Niin ja vaikka nyt sekään, mutta kun se meteli kuuluu täältä kuitenkin tässäkin asutusta, ollaan kuitenkin asutulla alueella, niin Joo. sitten jos sitä jatkuu ilta myöhään 10-11, niin sit tossa kuitenkin ihmiset yrittää asua ja nukkua, niillä on töitä ja muuta, Joo. niin se niinku... Kyllä mä sen niinku ymmärrän, mutta... Ja sitten kun
tieliikennevehkeet, niin nehän ei ole tehty sitä varten. Ne on kuitenkin sitä ajamista varten, eikä kikkailua eikä semmoista varten. Niin. Niin ne stulttipyörät on sitten erikseen ja Niin, ja niillä niillä on- ajetaan vaan siellä radalla. Niin. Joo se silleen. Ja sitten kun teillä on hyvännäköiset pyörät, niin pitäkää ne kunnossa, että ne on kanssa sit kunnossa. Ja saatte niistä rahaa sitten myydessä ne pois, Joo. kun siirrytte autolta johonkin isompaan pyörään. Niin kun se ei Mutta sun kannattaa kyllä toi takakate ostaa uusi, niin kun lähdet myymään, kun sä oot keulannut sen pilaan. Tos mä eilen nimenomaan kaaduin sillä. Se on siitä tullut. Mä oon tossa, jos kattoo tästä alhaalta, niin mä oon tässä just ennen kuin tultiin tänne, mä vedin viilalla tästä näin niin ettei sit näy tossa sivulla. Tästä takana mä en kerännyt vielä, mutta tästä näkee niinku tohon asti koko molemmilla puolilla. Eilen kaaduin tossa Vähänummen kadulla, tai tossa tiellä. Miten sinä niin kävi? Siinä oli satanut, käännyin, siinä oli joku lätäkkö, niin lensi takapyörä alta suoraan. Ei tullut muualle jälkeen. Ei tullut oikeastaan. Vähän toi häntä luotti osumaan, mutta Okei. ei taida olla niin murtunut kuitenkaan. Tanko yleensä ottaa melkein kaiken osin. Niin. Niin ja sitten menee toi jarrukaava poikki. Niin. Tähän Jos se jarrukaava, teillä on molemmilla näköjään toi kuitenkin kaatunut tälle puolelle. Eikö se on varmaan? Se on Se on. yhden sormen. Niin. No. Niin, siellä on vähän kaatumanjälkeä. Joo, siinä se oli. Sama tossa kaasukapulassa. Niin, mä katsoin. siihen tuli kanssa jälkeen. Kuitenkin vielä. Joo, se on ihan eheä. No niin. Hei, rattoisa illanjatkoa, koittakaa saada vehkeet toimimaan. Kiitos. Mukavaa illan ja työpäivän jatkoa. Moi! Joo. Lähteekää tuon vehelle käyntiin. Mä en tiedä. Se on oikeesti tosi mysteeri. Vittu. Mä en nyt oikein tiedä mikä tohon tuli. Näitä on mukavia poliiseja. Toi nainen oli ihan vitu edusteli. Tuo mies oli. Ois kääntynyt ympäri. Mitä sä sanoit? Ei ne mitään kuulu.